Laittapas nyt uutta testiä tällä takakameralla. Mä otetaan, onko se kyllä se pitäisi parempi olla. Katsotaan, onko se yhtä parempi tällä takakameralla sitten. Mutta ei tässä mitään hyvää YouTubeen väkiä. Naisten hakkaajat ja murhamies täällä viettää murhamies viettää tällä lauantai-iltoa Bruunan kanssa. Tässä vaan olla raahallisesti ja tänään ei radiota tosiaan ole ollut. Mutta ensi viikon loppuna voipi olla radiota, koska silloin on semmoiset pienet juhlat voipi olla. Niin silloin voipi olla radio aikaisemmin alkuillasta jopa alkaa. Ja kestää tuonne jonnekin 11 jonnekin sinne seudulle. Ja sitten Pottu lähtee juhlimaan. Ja aamulla Pottu herää putkasta. Vittu, kyllä selvinpäinkin on kivaa. Oh!